Terve. Mulla on vieraana tänään Sampsa Ryhmän Helsingistä, joka on seurannut Ukrainan sotaa hyvin tarkasti ja siinä samalla noin parin päivän välein piirtänyt poikkeuksellisen tarkkoja rintamakarttoja. Sampsa Ryhmän, tervetuloa. Kiitoksia. Sä oot tosiaan julkaissut Facebookissa tämän tyyppisiä Ukrainan sotaa koskevia niin kuin päivittäin päivän tilanteita, niin avaatko pikkusen, että mistä tässä sun hankkeessa on kyse, tässä piirtohankkeessa? Tekemällä näitä karttoja mä oon halunnut tietysti ymmärtää itse, että miten tämä sota etenee niin, että mä pysyn itsekin kartalla tapahtumista. Mä oon käyttänyt lähteenäni tässä erinäisiä tämmöisiä open source intelligence-lähteitä, mitä on siis sadat ihmiset tällä hetkellä ympäri maailmaa tutkii tätä sotaa ja selvittää ja geopaikantaa tapahtumia videoita. Tärkein lähde tähän on suomalaisten vapaaehtoisten nyt noin 10 hengen työryhmän ylläpitämään The War in Ukraine -tilannekartta, joka päivittyy reaaliajassa. Ja mä teen sen ja sitten muiden lähteiden pohjalta aina sitten tämän mun oman päivittäisen tilannekatsaukseni. Kerrotko vähän tästä, että missä tämä tämänhetkinen rintamatilanne nyt on ja miten tätä karttaa pitää lukea? Tätä karttaa pitää lukea sillä tavalla, että nämä ruskeat alueet on periaatteessa siis Venäjän miehittämiä tai hallussa pitämiä alueita. Venäjän hallinta ei kuitenkaan ole siellä täydellistä. Monilla alueilla Venäjä oikeastaan hallitsee ainoastaan näitä kulkuuria ja teitä. Eli voisi sanoa, että tämä viivoitettu ruskea alue on Venäjän sotatoimien alla olevaa aluetta. Eli tämän tyyppisellä koko ruskealla on vahva Venäjän miehitys, mutta sitten täällä on tällaisia... Siellä on paljon aukkoja, että Venäjä ei hallitse juurikaan maaseutua, että ainoastaan näitä teitä, mitä pitkin se etenee. Tänne on myös merkitty sitten strategisia kohteita, niin kuin ydinvoimalat, tärkeimmät tiet, Venäjän armeijoiden oletetut sijainnit sekä arvaukset siitä, että minkälaisia yksiköitä missäkin tällä hetkellä on. Mitkä on tämänhetkisiä nyt taisteluiden painopistealueita täällä? Tällä hetkellä voisi sanoa, että on oikeastaan niin kuin kolme tämmöistä tärkeää painopistealuetta. Eli tietysti pääkaupunki Kiovan saarto, mitä Venäjä yrittää edelleenkin selkeästi käynnistää tai jatkaa. Siellä on tämmöinen niin kuin operaatiotauko tällä hetkellä menossaan, että mitään suuria sotatoimia nyt ei ollut vähän aikaa, vaan Venäjä uudelleen järjestää joukkojaan, se ryhmittää niitä uudelleen, se huoltaa niitä, sinne tuodaan jatkuvasti myös vahvistuksia. Mutta Venäjä on koko ajan nyt pyrkinyt niinku sulkemaan sitä saartoa, että se on pyrkinyt sekä itä- että länsipuolelta saarostamaan Kiovaa, josta on tullut nyt suorastaan tämmöinen linnoituskaupunki. Eli täältä pohjoisesta on tultu ja blokattu länsipuolta, sitten täältä on tultu. Joo. Se on Nitsynin alue ja näin, mutta ei olla kuitenkaan vielä. Ei. Onko sitä käsityksessä mukaan yritetty sitä täyssaarrosta vai miten tämä linja etenee? Venäjähän aloitti tämän näillä iskuillaan laskuvarjojoukoilla ja maahanlaskujoukoilla näille lentokentille. Mutta sen jälkeen kun se epäonnistui, niin sen jälkeen Venäjä ei ole päässyt näille eteläisille maanteille. Mutta se julkisuudessa paljon kohua herättänyt tämä kymmeniä kilometrejä pitkä saattue, niin sehän tosiaan sijaitsee suurin piirtein täällä. Et suuri osa näistä joukoistahan tuotiin tämän Tšernobylin eristysalueen läpi, mikä oli aikamoinen saavutus kyllä sinällään. Mutta et sen jälkeen se on jumahtanut tonne. Suurilta osin se on ilmeisesti jo niinku hajaantunut. Niitä on saatu ryhmitettyä eteenpäin, mutta muuten tämä huoltosaattue ei ole nähtävästi edennyt mihinkään päiväkausiin. Että on mahdollista, että siellä on tosiaan polttoaine on loppunut etupäästä. Jos siellä on pidetty lämmittimiä ja radioja päällä, niin on ehkä akutkin loppuneet. Ja sitä huoltoa ei vaan niin kuin mitenkään saada sinne kärkeen, koska se tie on niin jumissa niistä ajoneuvoista. Mutta siellä on niin kuin joidenkin arvoiden mukaan 7 divisioonan edestä huoltoa. Mitä kaikki nämä Venäjän joukot kipeästi tarvitsee. Että täällä länsipuolella on ollut nyt useita hyökkäysyrityksiä ja Ukraina on ne kaikki torjunut, se on tehnyt omia vastahyökkäyksiä täällä länsipuolella. Mutta sen sijaan täällä Kiovan itäpuolella venäläisten asemat tuntuu aika vahvoilta ja Ukraina ei ole pystynyt
niitä sieltä niin kuin pysyvästi karkottamaan. Eli tämä sininen merkitsee ukrainalaisten nimestä vastahyökkäystä. Kyllä. Punaiset on venäläisiä joukkoja ja sitten siniset on ukrainalaisten. Nyt tietoa sodasta varmaan tulvii valtavasti, että tavallaan kuinka tarkkoja nyt, että jos tässä on taisteluryhmityksiä. Niin nämähän on ihan nämähän on hirvittävän epämääräisiä tietoja. Nämä perustuu arvauksiin, nämä perustuu videoihin, kuviin, mitä täältä on saatu, ja se on semmoista palapelityötä. Mutta kerro vähän tarkemmin tästä taustayhteisöstä, joka tätä nyt kokoaa. Eli ilmeisesti niin kuin open source-menetelmällä yritetään niin kuin valtavasta tietojoukosta koostaa. Kyllä. Niin kuin koherenttia kuvaa sodasta. Juuri tästä on kysymys. Tämä on oikeastaan aika ainutlaatuista nyt sodan historiassa, että internet mahdollistaa tämmöisen ja Google Maps mahdollistaa sen, että kuvien perusteella ja videoiden perusteella pystytään tunnistamaan joukkoja. Ja tällä taustayhteisöllä mun ymmärtääkseni on sitten myöskin kontakteja Ukrainassa, että ne saa tietoa myöskin paikan päältä. Mutta sodan sumuhan on tämän kaiken päällä, enkä mä mitenkään väitä, että tämä olisi paikkaansa pitävä. Tämä on vaan arvaus. Jonkinlainen valistunut arvaus, mutta arvaus. Ja tämä perustuu tosiaan muiden tekemään työhön. Että mä olen se, joka tekee tästä tämän kartan. Jos saadaan vähän isompi kartta vielä näkyviin. Ja noin, tällä alueella on runsaasti ydinvoimaloita. On toki Tšernobyl-alue, mutta sitten on myös ihan toimivia reaktoreita. Mitä niistä tiedetään? Onko niiden lähettyvillä taisteluita? Me tiedetään, että Tšernobylin voimalaa pitää hallussaan noin 400 venäläistä sotilasta ja työntekijöitä pidetään siellä panttivankina. Sieltä on kuulunut kaikenlaisia epäilyttäviä raportteja, mutta ei ole mitään vahvistettua tietoa. On esimerkiksi huhuja siitä, että Venäjä olisi yrittänyt lavastaa tai yrittäisi lavastaa siellä jonkinlaisen tämmöisen feikkiterrori-iskun. Venäläisillä on myös hallussaan Enerhodarin ydinvoimala, joka on Ukrainan suurin Zaporizhian lähellä. Ja sinne on tuotu nyt viime aikoina sit venäläisiä työntekijöitä ja on ilmoitettu, että ydinvoimala kuuluu nyt Rosatomille. Mutta se, että mitä Venäjä nyt sit aikoo näillä ydinvoimaloilla tehdä, niin se on vielä nyt hyvin epäselvää. Miten sitten siviilejä ajatellaan, niin mikä on heidän tilanteensa ja onko tietoa siitä, että pyrkiikö Venäjä ikään kuin katkaisemaan nämä kriittiset energia, vesihuoltokin, ehkä elintarvikehuolto, humanitaarinen käytävä. Uutisointihan on ollut siitä, että on pyritty pitämään humanitaariset käytävät auki, mutta sitten taas päinvastaistakin kuuluu. Niin mikä tilanne, jos koko maata niin kuin koittaa arvioida? Siviilien tilannehän on äärimmäisen tukala tällä hetkellä. Kiovassa on ihan hyvin siis sähköä, vettä ja ruokaa ja kaikkea muuta. Ja sanotaan, että sitä on noin 2 viikon tarpeisiin, vaikka kaupunki tulisikin piiritetyksi. Mutta sitten näillä, kun sä kysyit aikaisemmin näistä muista painopistealueista, niin nämä ehkä 2 tärkeintä muuta painopistealuetta tällä hetkellä on täällä etelässä, Mykolaivin ja sitten Mariupolin suunnassa. Et tuolla pohjoisessahan Venäjän huolto on suurissa ongelmissa, mutta sitten täällä etelässä Venäjä pystyy huoltamaan nykyään joukkoja rautateitse, etenkin sen jälkeen, kun Hersonin rautatiesilta korjattiin. Eli Venäjä saa täällä etelässä jatkuvasti nyt lisää vahvistuksia, ja se selkeästi pyrkii nyt ratkaisuun täällä Mariupolin kaupungissa ja sitten Mykolaivin kaupungissa tuolla lännessä. Jos Venäjä saa haltuunsa Mariupolin, niin se pystyy sitten suoraan Venäjältä ilman kiertotietä huoltamaan omia joukkojaan. Ja vastaavasti, jos se saa Mykolaivin haltuunsa, niin se pääsee sitä kautta hyökkäämään Odessaan ja eristämään Ukrainan täysin kokonaan mereltä. Mutta Venäjän käyttämät taktiikathan on ihan silmitöntä terroria. Et se perustuu kaupunkien järjestelmälliseen tuhoamiseen epäsuoralla tulella, raketeilla, ilmaiskuilla, tykistöllä. Ja erityisesti Mariupolissa, joka on 400 000 asukkaan, niin kuin tämmöinen Vantaa-Espoota isompi kaupunki, niin siellä on edelleen ainakin 200 000 siviiliä loukussa. Siellä ei ole moneen päivään ollut vettä, siellä ei ole ruokaa, siellä ei ole sähköä. Sieltä on saatu hyvin vähän edes tietoa. Nyt ilmeisesti muutamat avustussaattuet on
päässeet läpi, mutta kuulee myös tietoa siitä, että Venäjän armeija on tahallaan estänyt näitä saattueita pääsemästä Mariupoliin. Mitä sitten näissä, että on kaupunkeja, jotka ovat edelleen niin kuin taisteluiden kohteena, ja sitten on näitä, jotka ovat ikään kuin jääneet tässä Venäjän vallan alle, niin ovatko he sitten antautuneet vai miten kaupunki sitten liputtaa, että jos... Venäjähän ei tällä hetkellä hallitse muuten kuin Hersonin ja Melitopolin ja Berdianskin kaupunkeja oikeastaan, ja niissäkin miehitysjoukot on ollut aika vähäisiä. Et Venäjä on esimerkiksi Hersonissa pyrkinyt perustamaan tämmöisen uuden kansantasavallan, ja Melitopolissa ne on ottaneet panttivangiksi kaupungin pormestarin, jota on kuulemma kidutettu. Ja sinne on nimitetty nyt sitten uusi venäjämielinen pormestari, mutta kansahan on kaikesta huolimatta siellä osoittanut mieltään joka päivä miehittäjiä vastaan ja käyttänyt kaikkea mahdollista mitä aseettoman vastarinnan toimia, mitä nyt vaan on. Jos saadaan vielä isompi kartta näkyviin tähän loppuun, niin nyt on toki kovin vaikea tehtävä yrittää arvata, että mitkä alueet Venäjä ensisijaisesti pyrkisi itselleen sitten hamuamaan, mutta osaatko tässä vaiheessa antaa oman parhaan arvauksesi siitä, että mitkä on ne alueet, että mitkä Venäjä nyt ainakin pyrkisi saamaan itselleen ja mahdollisesti sitten sodan jälkeen pitämään? No ennen sotaa semmoinen paras arvaus on ollut se, että Venäjä haluaa ensinnäkin maayhteyden Krimille, ja se haluaa tämän Ukrainan eteläosat itselleen, se haluaa luonnollisesti Donetskin ja Luhanskin NS-kansantasavallat itselleen, mahdollisesti ehkä myöskin loputkin Itä-Ukrainasta, mutta sitä on hyvin vaikea sanoa, että mikä nyt Putinin grand plan tässä oikein on. Selkeästi hänen ensimmäinen suunnitelmansa on täysin epäonnistunut. Ja se, mitä Venäjä nyt tekee, on tämmöistä improvisointia, että heidän täytyy pyrkiä nyt voittoon, mihinkä tahansa voittoon Ukrainassa ennen kuin Venäjän talous luhistuu, niin kauan kuin ne vielä kykenee käymään sotaa. Et tällä hetkellä tuntuu siltä, että tämä on niinku lukittunut tämmöiseen kaikki tai ei mitään tilanteeseen, että kun Venäjä ei ole pystynyt sotilaalliseen ratkaisuun, vaan sen eteneminen on pysäytetty, niin nyt Venäjä pyrkii tuhoamaan, piirittämään ja tuhoamaan Ukrainan kaupunkeja ja siviilejä niin paljon kuin se pystyy. Ja ehkä tällä tavalla sitten pakottaa jonkinlaisen ratkaisun tässä sodassa, mutta että minkälaisia aluevaatimuksia tai muuta Venäjällä on, niin nehän voi olla mitä vaan. Näin. Usein sanotaan, että tai Putin itsehän on sanonut, että Ukrainan valtiolla ei ole mitään olemassaolon oikeutusta. Ja tämä antaisi ymmärtää, että Putin haluaa koko Ukrainan. Ja näinhän sitä näyttäisi kohtelevankin. Kiitos meidän puolesta ja kiitos Sampsa Rydman, erinomaisen mielenkiintoinen analyysi ja tapa kuvata se, ja kiitos katsojille.